Tervehdys. Se olisi niin kuin tauko torstai Korpi Forestin tapaan. Ja olisin sellaisen asian tässä näin niin kuin jakaa. Varmaan niin kuin tuttu asia, mutta kuitenkin. Eli tämmöiselle tauottamiselle ei pelkästään niin kuin lisätä mielen hyvinvointia, mutta myös niin kuin työn tehoja, tuloksellisuutta. Eli tuossa oli tuommoinen suomalainen tutkimus tehty Nordean asiakastyöntekijöillä, tuli ilmi, että nämä henkilöt, jotka olivat kognitiivisesti kuormittuneita, oli 25% tehottomampia kuin nämä, jotka eivät ole kognitiivisesti kuormittuneita. Ja mä jotenkin itse ajattelen, että se avain siihen, että ei me kuormituta, on nimenomaan se tauotus. Niin se on niinku hyvä muistaa, että jos haluaa saada niinku enemmän aikaiseksi tai laadukkaampaa aikaiseksi, niin pitää myös niitä taukoja. Mutta anyway, hei, mukavaa torstaita sulle ja ei muuta kuin menoksi.